Hyvää huomenta. Vuosi 2024 on alkanut. Eka päivä. Niin, herättiin meidän hotellista ja ollaan menossa Ampalla. Ja, niin. Aika smoothisti lähti niinku viime videon lopetuksesta suoraan uuden videon alkuun tää homma. Aika smooth. Mutta me ollaan aika monessa videossa hoidettu sitä, että me aamulla katsotaan kommentit ja saadaan aina yllättyä positiivisesti. Niin tänään tapahtui myös niin. Nimittäin musavisa tuossa edellis videossa pidettiin toi musavisa, missä me saatiin kaikki oikein. Ja Mark T-Bird palkitsi meidät 100 € lahjoituksella. Ja sanotaanko, että meidän budjetti on ylittynyt aika reilusti, joten se tulee kyllä ihan niinku tarpeeseen. Sitten siellä oli myös... Embauts laittoi yhteensä 36 €. Ja sitten Jonikin laittoi 2 € ja laittoi Chelsea sydän. Respect. Kyllä. Joten kiitos paljon näistä ja kiitos myös kaikille muille kommentoille, koska ei todellakaan tarvii lahjoittaa. Koitetaan pärjätä myös omillaan, mutta sanotaanko, että ei toi meidän tilannetta huononna. Mut joo. Mennään. Tässä on vähän enemmän asioita. Jep. Just näin. Ja ei kai siinä. Mennään testaa Ampala ja nyt ei ole kyllä hajua, mitä tänään tehdään, mutta kai se selvii tässä videon aikana. Olisiko tänään se kuonaa video? Se voisi toimia. Mä käyn pisuuden, lähdetään Ampalaan. Tervetuloa mukaan. Joo, ja vaikka mä äsken taisin sanoa, että kiitos kaikille kommentoijille, niin kiitos ihan kaikille, ketä näitä niin jaksaa edes katsoa. Koska jos vaikka joku katsoo Ampalaa pöydässä telkkarista, niin ei me ole tää, että rupee kaukosäätimen kanssa kirjoittaa silleen yhtä sanaa joku vartti. Eli jos sä tän jutun kuulet, niin kiitos sulle. Aika hyvin sanottu sille, jos miettii. Koska jos mä katsoisin näitä videoja, niin mä katsoisin ehkä telkkarista samalla kuin se Ampala. Eli näistä yksi ja näistä. Joo, noisa ja joku näistä. Nyt on niin kova nälkä, niin vedetään tämmöset indonesialaiset Ampalat, eli nuudeli ja jotain. Uuden vuoden video latautuu YouTubeen, eli tää päivä ollaan tehty oikeastaan vain töitä. Editoitu ja tälleen. Nyt lähdetään safkaa, saatiin joku... Tähän kuuluu joku 350 € ruokavoucheri, niin lähdetään syömään ja sitten pidetään varmaan semmonen niinku Q&A. Tänään varmaan... Häh? Hyvä. Se on vähän joo ton. Se on vähän kompiilit jäänyt tonne. Yes. Looks nice. Kompiili ja sitten on sitä tarrapintaa, niin siellä niin hiekkaa ja kaiken näköistä settiä. Sulla on tullut viime aikoina aika ällöttäviä jotakin tiettyjä klippejä, esimerkiksi varpaista ja nuista, niin pitäisiköhän meillä alkaa varoittelemaan jatkossa? Tai sitten lopettelemaan jatkossa. Niin. Voidaan lopettaakin. Mutta joo, tänään on vähän rauhallisen päivä, niin varmaan tehdään tänään tässä tämmönen niin kuin ruokailun jälkeinen Q&A, missä vastaan jälleen tein kerran teidän valiaiheisiin kysymyksiin, tai vaikka mihin vaan aiheisiin. Oli aika paljon aiheita. Niin. Eiks me silloin puhuttu, että kerran viikossa koitetaan tehdä, niin about se tahti on pysynyt? Ehkä. No. Ei, me ollaan tehty yksi vaan. Niin. No melkein tahdissa. Joo. Mennään syömään. On ollut niin paljon ideoita videoihin, niin ei tarvitse tehdä Q&A:ta. Jee, nyt on ideat loppu. Kohta tulee joku, että reagoidaan MrBeastin uusimpaan videoon. Sit kun se video tulee, niin oikeesti älkää enää kattako koskaan meidän videoja. Okei. Meillä on 350 kuponki. Tää on just sairasta, mitä tapahtuu. Me alettiin laskee, että paljon maksaa niinku... Onks se niinku tippiä ja verojen kanssa meidän ateria. Jep. Ja siis, kattokaa. Lähettiin rakentaa kompua, et ei tarvi maksaa ekstraa, mut ei jää rahaa käyttämättä. Ihan perus, meillä on meillä aina vedet, spriteit, sit otettiin chicken Gordon Blood. Sitten siihen alkupalaksi perus chicken wingsit. Tää on sairasta. Ja ihan vaan vertailun vuoksi, niin tuo on varmaan senteissä joku 0.0003. Niin, eli nyt on niinku tarkkaa. Big brain time. Joo, ollaan valmiita tilaamaan. Okei. Okay. Aika jännä. Kanan sisällä on jotain pekonia, jotain juuston tyyppistä. Saa nähdä mitä meidän vauvasuiden suuhun sopii, mutta... Katsokaa tää meistä. Tuolta. En kuvannut. Aika vibe. Siisti ruokapaikka. Eli tähän hyvä, että
Buena. Nyt alkaa tässä säätä. Joo. Kaikkien rakastama. Kaikki rakastaa säätä. Eikö se ollutkaan niin helppoa kuin mä ajattelin? Ollaan lähellä jo. Olisikohan siinä? Ei mene kauan. Maistaaks jo? Kuuma. Kaikki on kuuma. Syödä vaikka kekartaa salaattiin. Ajankuluksi. Heijas voi salaatti. Ei oo ainakaan kuumaa. Joo. Voitteko jossain videossa kysellä joukkueenlaisiltanne, miten ne on päätynyt pelaamaan Bali Bulldogsiin? Erittäin hyvä idea ainakin. Mä ei ole ehkä Ineessä vielä silleen, että me kehättäis mennä niinku kuvaamaan ja kyselemään ihan hirveesti, mutta varmaan jossain vaiheessa. Jep. Koitetaan, koska toi on sillä aika mielenkiintoinen meille itsellemmekin. Mut sitten jos me ollaan just tultu jengiin, niin sit me ollaan sen verran kuitenkin tämmösiä suomalaisia vielä, ettei kehdata mennä kameran kanssa siihen naamaan eteen. Mut kyllä mä tiedän, että siellä on ainakin muutamia tyyppejä, ketä varmaan lähti siellä innessään, mutta koitetaan jossain kohtaa. Tää on ihan mielenkiintoinen. Ootko Ilu ollut ikinä lähelläkään maajoukkuetta? Hauka taas yksi. Eikö? Favorite mukbang YouTuberissa. Maistetaan yksi kana, eikö? No. En. Vaikea sanoa mikä on lähellä ja mikä ei, mutta mä en silloin B-junnu ikäisen pelannut missään. Niin mulla vähän skippaantui kaikki junnumajut vähän niinku sitäkin kautta ja en mä ollut silleen junnuna vielä, niin mä koskaan ei silloin pelannutkaan. Niin en ollut missään majuringeissa ikinä junnuis. Sit kun oli taas pelas liikaa, niin mä sanoin, että mulla oli, jos mä olisin pystynyt niitä pysyä olemaan kunnossa koko kausia, niin mä veikkaan, että johonkin leireihin olisi voinut päästä. Sitten mulla oli jonkin verran, aina joka kausi oli jotain vähän loukkaantumisia, musta nekin vähän vaikutti. No pakisinkin. Että Niin. Eli ei oo pelaajista kiinni. Mitä se nyt sanois? Joskus siellä leirillä on ollut maju hommissa ollut pelaajia, ketkä on pelannut samaan aikaan liikaa ja tehnyt saman verran maaleja kuin meikä. Että... Mutta ne ei oo tehnyt häpinneä tai pilkku maaleja. Mitä me koitetaan selitellä? En oo. Lyhyt ja ytimekäs vastaus. Nyt ehkä aika lähellä, koska mä veikkaan, että suomalaiset hyökkäiset, ketä pelaa tällä hetkellä ulkomailla, niin vois sanoa, että mulla on ehkä yksi parhaimmista maalitahdeista tällä hetkellä. Aika heittämällä paras XG. Mullakin ihan ok. No ei kyllä edes oo. Onko tullut kotiin ikävää vielä matkan aikana? No mulla kyllä ei silleen. Ehkä semmosin hetkin voi vähän, kun on vähän niin kuin, että meillä on vaikka joku päivä meillä ei ole vaikka niin paljon tekemistä, niin sitten on vähän silleen, että jos ei ole mitään tekemistä, niin mieluummin olisi ehkä himas silleen, että ei ole mitään tekemistä, koska pleikkarit on mulla. Niin. Mutta silleen loppujen lopuksi, tää on niin siisti reissu kuitenkin, niin ei voi sanoa, että on kotiin ikävä. Se on niin paljon kaikkea tekemistä ollut ainakin toistaiseksi. Niin. Sitten kun tulee tylsä, niin sitten tulee varmaan myös ikävä. Jep. Sitten kun on liikaa aikaa ajatella. Joo. Ajattelu ei ole meidän juttu. Tääkin on hyvä putikseen liittyvä. Top 3 pelaajaa, kenen kanssa oot pelannut uraasi aikana? Kenen kanssa? Samassa joukkueessa? Niin. Nathan Skyttä. Mä oon pelannut Nathania vastaan joskus junnuna. Kova. Nykyään pelaa Ranskan liigaa. Ihan ylivoimainen pelaaja oli siellä junnun Ilveksessä, niin se pystyi kääntymään mistilais vaan miten vaan. Ja se oli kyllä niinku jäätävä ukko. Musta tuntuu, että mä tuun unohtaa jonkun kovan täältä, mutta jos vedetään ihan jostain junnuvuosilta, niin Jere Uronen. Luottopakki majuussa. Jep. On kyllä paljon hyviä, että vaikea heittää semmosia. Sanotaanko vaikka, vitsi kun on niin paljon hyviä, niin vaikea heittää. Mutta heitetään vaikka läpäällä tämmönen Jani Virtanen ja Jamppa Virtanen. Ne oli Tepsiin niin kuin vähän niin kuin jo jäähdyttelyvuosillaan. Mutta silleen niin huomasi silloin NS-jäähdyttelyvuosillaankin niin semmonen pelitatsi ja peliäly ja tämmönen laukaisutaito, niin oli ihan pirun kovin. Mutta sitten on myös Lauri Alamyllymäki, Petteri Pennanen. Onni Valakari. Kohta Perparin Hetemai. Niin, Kasper Hämäläinen. Vaikea laittaa ehkä listaa. Emil Kiiskinen. Siim Liivik. Max Botnau. Aina tuo kuulosti siltä, että se oli jotenkin dissi, mutta siis oli vaan sitä, että mennään etteenpäin. Miksi vaihdatte koko ajan asuntoa ja paikkaa? Haluatteko nähdä paljon eri paikkaa vai miksi? Onko jossain kohtaa tarkoitus jäädä johonkin paikkaan pitemmäksi aikaa? No totta kai halutaan nähdä mahdollisimman paljon, kun tänne asti on tultu. Ja
No nyt mä käytännössä jää vähän pidemmäksi aikaa tohon, mut en mä oikein koe, että olisi kiva niinku viikkoa pidempään olla missään niinku tuntemattomassa, tai siis tavallaan kun ei tiedä mitään, niin nee. Olisi kiva vaan nähdä mahdollisimman paljon maata. Jep. Tai kaupunkihan tää on, nee. Tää Bali. Ellei me lähdetä sitten jonnekin muualle. Niin, nee. Et missään tämmöisessä kaupungissa ei varmaan ole silleen yli viikoksi mitään hirveästi niinku nähtävyyksiä tai tehtävää. Ellei viihdy jossain kaupungissa silleen kaupunkielämää, mutta et koitetaan kiertää niin paljon kuin mahdollista silleen, että kaikki paikat on nähty, kun tullaan takaisin. No. Onko Palilla poliiseja, tai oletteko itse nähnyt poliisia tai muita hälytysautoja? Ollaan itse nähty, kun jotakin turistia ollaan sakotettu, kun sillä ei ollut kypärä päässä, kun se pyörä tai veti mopolla. Ja pari kertaa ollaan nähty sellainen tilanne, että täällä niinku poliisien ykköstehtävä täällä on, mitä mä oon vähän niinku ymmärtänyt, niin ottaa turistit, sakottaa turisteja, ketä ajaa ilman kypärää, koska se on helppo syy niinku antaa, ne on helppo bongata. Että täällä poliisit on vissiin vähän, mikä se oikea sanasta onkaan, joku korruptoituneita tai silleen, että sitten ne uhkailee periaatteessa sillä, että se joudut johonkin courtiin johonkin oikeuteen selvittelee, ja sit silleen turistit on, että no, en todellakaan jaksa lähteä minnekään oikeuteen, että mieluummin vaan maksaa sen käteisellä heti pois. Et me, niin, no mä ajattais kyllä katapauksessa kypärä pääs, mut silleen niinku, että mä veikkaan, että sillä välttyy suurimmalta osalta poliisien pysäytyksiltä. Jep. Mut ollaan nähty ambulanssi. Itse asiassa kerran nähtiin just tämmös hirvees ruuhkas ambulanssi, niin se ei kyllä päässyt hirveen nopea joo, eteenpäin mennä. Se oli vähän jumis. Jep. Ei täällä kannata ottaa mitään strokea. Juu ei. Tuleeko tästä joka vuotuinen perinne, että talvella meet jonnekin lämpimään pidemmäksi aikaa? Kyllä. Vois olla joo. Ei oo valittamista. Saa nähdä just, että täällä on ollut tosi nätti tää niinku Bulldogs. On ihan piru hyvä siinä, kun näyttää silleen tosissaan ja hyvää tasoisia matseja. Mut silti niinku tosi rento, että jos haluaa nähdä reissaa jonnekin, et ei jaksa mennä reeneihin, kun haluaa nähdä Balia, niin kaikki on niinku maailman rennompi, että saa tehdä mitä haluaa. Mut sit taas olisi niinku hauska myös aina mennä johonkin eri maahan. Saa nähdä vaan, että pitää nyt vuoden aikaan etsiä joku vastaavanlainen joukko jostain muualta. Niin. Onko siellä jotain, mitä ehdottomasti haluatte vielä nähdä? Ja kuinka usein viestittelette teidän vanhempien kanssa? No mulla ei varmaan ole niinku tällä hetkellä ainakaan mitään ehdotonta, kun en ole tehnyt researchia ollenkaan. Sulla on varmaan sama. Ja laita. No vanhemmille laita viestiä joka päivä. Ainut ehkä se, mitä molemmat halutaan, niin kuin sukellustyyli, ehkä semmoinen sukelluskurssi. Se on 3 päivän kurssi, missä saat niin kuin semmoisen sukellusluvan, että sä voit sitten loppuelämän vetää eri maissa sukelluksia. Niin se olisi ehkä siisti. Eli nähdään vähän meren pohjaa myös, kun ollaan tätä meren pinnalla olevaa maailmaa tässä katteltu aika paljon. Kiva käydä pohjalla välillä, kun ollaan nyt korkealla. Ja soitellaan videopuhelui porukoiden ja siskojen sen lasten kanssa silleen. Ei ihan joka päivä, mutta joka 3. päivä about. Eikö kisellä jalat satu kaiken kävelyn ja kiipeämisen jälkeen, kun painaa tuolla pelkillä Air Forcella? Voin sanoa, että on tullut vähän rakkoja, mutta ne ei ollut niin pahoja kuin ilulla ja mä en tykkää niin paljon kuvata ehkä omia jalkoja. Mä oon pitänyt vaan omaa näitä jätänä, että ei tule koko ajan hirviä nillitystä. Voin sanoa, että noi Air Force lähtee kyllä johonkin festarikeikissä, kun niillä on pelattu padeliin, vedetty vuorikiipeilyä, käyty varmaan uimassakin. Ja... Joo. No, nää alkaa olla entiset. Joo, ne on nähnyt elämää kyllä. Tää oli hyvä, tässä on niinku videoidea, eli haastan teidät päivän ilman puhelinta tai tutustuisitte johonkin paikalliseen ja olisitte esimerkiksi iltapäivän niiden luona oppien kulttuuria ja niiden elämäntyyli. Noista kahdesta, niin varmaan toi ilman puhelinta voisi olla meille parempi. Se voisi oikeastaan toteuttaakin jossain vaiheessa. Pitää vaan hommata karttaa jostakin ekaan. Se on ainakin helpompi toteuttaa silleen, mutta toinenkin olisi sitten asian piru mielenkiintoinen. Niin. Sitten taas meidän pitää taas vähän kerätä rohkeutta siihen, että me saadaan se aikaiseksi. Ja että etsisi vain kuin randomin, niin täällä ei niin hyvä tuo englannin kielen taito useimmilla ihmisillä ole, että se on vähän työllä. Yeah. Kyllä alkaa kyseenalaistamaan elämänvalinta, kun klikkaa videosta 2.3. En tiedä, onko tuo hyvä vai huono. En mä tiedä, miten tuo voi olla hyvä. Mutta toi on mun mielestä hyvä kommentti, koska välillä katsoo itse silleen, kun on editoinut sitä vaikka silleen, että kun mekin editoidaan, niin me nähdään se video jotenkin monta kertaa niin putkeen. Niin mä en tiedä vaikuttaako se, mutta sitten jotenkin me katsotaan sen julkaisun jälkeen kerran. Niin kyllä mä välillä mietin, kun mä katsoin sitä niin kuin versio alusta loppuun, niin miksi kukaan katsoo näin? Oletteko te tehnyt teidän vatsat ja punnerukset, kun eikö teidän niitä pitänyt tehdä? Mä oon tehnyt vaihtelevasti. Ilu on tehnyt päivittäin.
No tästä voi aasinsiltana sanoa, en mäkään vatsoja ole tehnyt joka päivä. Punneruksia mä oon tehnyt joka päivä ja nyt mä aloitan tän vuoden, mä tein joka päivä vatsoja. Enää en tee niistä mitään somepäivityksiä joka päivä, koska kaikki alkaa varmaan kyllästyneen niihin punneruksiinkin, mutta nyt mä tein ihan omaksi iloksi 100 vatsaa päivässä, koska siitä tulee mun semmonen muuten elämä on semmoista aika, ei oo mitään arki rytmiä, niin paitsi nyt kun tehdään joka päivä video, mutta niin se on semmonen meikäläisen rytmi. Niin, joo. Oi, nyt on vähän pidempi teksti tässä. Voitteko kertoa menneisyydestä, eikä mitään futistaustaa, vaan yleisesti? Miten on elämä muovannut Ilarin ja Kiiskisen lapsista tähän hetkeen? Myötäisiä tapahtumia ja negatiivisia. Näistä videoista vähän välittyy sellainen leija-luksuselämä, mutta kaikkihan me ihmisiä ollaan, niin olisi mielenkiintoista kuulla pienet elämäntarinat kummaltakin. Pitäkää kivaa loppuloma ja nauttikaa kerkeä. No, ensinnäkin mä sanon sen, että me ei olla ehkä mitään leija-luksuselämä ihmisiä, eli toivottavasti ei, nyt ikinä. Jengi ajattelee, että me... Siis, jos me nyt jotakin flexataan, niin ne on läpäälle. Siis, toi on mielestä, toi pitää niinku heti ottaa noi luulot pois, että me ei niinku olla maailman vähiten niinku mitään leija-luksuselämää. Että se ehkä saattaa näissä videoissa välittyä, koska sit jos me otetaan vaikka joku kiva majoitus tai joku kiva juttu, niin kun me ei olla semmosia luksustyyppejä, niin se tuntuu meille ehkä sille erityiseltä, että se joku pienikin juttu voi tuntua meille erikoiselta, niin sit me ollaan niinku innoissaan siitä ja se voi välittyä silleen ylimielisenä. Niin. Ehkä. Mä veikkaan, että meistä ei saa kyllä niinku mitenkään semmoista ylimielistä luksusleija-elämää ihmisiä kyllä niinku mistään suunnasta. Ei. Miten on elämä muovannut? No, hirveitä storytimeja. En lähde tässä vetämään. Et mä oon ainakin itse aika yksityinen tyyppi ja kelailen yksin tosi paljon juttuja, etten jaa edes hirveen monelle kaikkia asioita, mutta mitä tässä nyt voisi sanoa, melkein varmaan 2-3-vuotiaasta asti ollut, niin asunut niin äitin, veljen ja sitten no, pikkusiska tuli jossain vaiheessa, eli iskä on asunut suurimman osan elämästä niin Levillä. Sen takia on tämmönen nulikka. Mitäköhän muuta. 17-vuotiaasta asti on asunut omillaan ja sillä on ollut vähän niin kuin peukalla keskellä kämmentä, että mä en ole osannut tehdä ruokaa. Ekan kuukauden mä elin jollakin mikrolihapullilla pelkästään ja tälleen. Kaikki on joutunut vähän niin kuin itse opettelemaan ja sitä kautta niin kuin aika paljon itsenäistynyt justiinsa. Ehkä. Et mä tykkään tehdä paljon itse juttuja ennen kuin pyytää niin kuin muilta apua esimerkiksi. Yeah, sorry. Yeah. How was the food? Very good. Very good. Very nice. Thank you. Ja. No huonompia aikoja tai todella huonoja aikoja on ollut elämässä, mutta niitä en ala sen kummemmin tässä avaamaan, mutta sen verran voi sanoa, että se, että muutin Oulusta Helsinkiin ja pojat otti vähän siive alle, niin se on niin kuin muuttanut ainakin itsellä elämän niin kuin ihan päälaelle, että se on ollut aika iso juttu. Hyvää suuntaa vissiin. Joo. Tarkennuksena katsojille. Hyvä kysymys. Mitäs mä selittäisin? No siis, sanotaanko, että... No mitä mä nyt oon jossain... Aina tulee siihen yhteen tapahtumaan. Tulee silleen mun elämän muutokset. Mut silleen, että sanotaanko, että ennen mitä silloin tapahtui. Eli veli menehtyi, niin oli aika... Saanut elää aika, sanotaanko, hyvää elämää. Silleen ei siis... Ja nyt, niin kuin, että ei millään tavalla, ei todellakaan mistään... Niin kuin, rikkaasta perheestä tai mistä ihan perusperhe, mutta sanotaan, että hyvä kasvatus, että välttynyt pahuuksilta nuorena tai silleen, että ollut katto pään päällä ja saanut ruokaa. Ja sitten ehkä nuorena ei ole ehkä hirveästi puhuttu perheen kaikin mistään tunteista ja tälleen, että sanotaanko, että sitten kun tämä juttu kävi, niin se ei ole ehkä muokannut mua ja eniten ihmisenä, että tajus silleen, osas arvostaa elämää silleen eri tavalla ja arvostaa pieniä juttuja ja nauttii elämästä silleen niin kuin joka päivä. Et se on niin kuin siistiä, mitä sen jälkeen on niin kuin tapahtunut mulle. Ja oppinut ehkä silleen olemaan avoimempi omista tunteista. En todellakaan ole mikään maailman avoin vieläkään, mutta silleen, opetellut edes vähän niin kuin sitä, että voi myös joskus puhua jollekin. Eiköhän se ole aika siinä. Se oli tuolla niinku lyhyt. Joo. Varmaan tästä jos alkaisi jäppäämään, niin menis, voisi alkaa tekee podcastia. Joo. Se ei. Sen verran on kyllä kaikkea häseellistä tapahtunut tuosta. Joo. Tiedä, että jengiä kiinnostaa, mutta jengiä ei kyllä sitä tiedä. Joo. Me ollaan nyt käyty about puolet. Nice. Kiva, kun olette mukana. Vaihdetaanko paikkaa vai käykö tässä loputkin? Niin, no voidaan vaihtaa paikkaa. Ihan. No ei mulla kyllä mitään ideata, mihin mennään. Mitäs?
me tehdään illalla, ollaanko me illalla jossain muualle, että otetaanko me illalla joku auringonlasku kuvena. En varmaan täällä hotellilla kyllä olla loppupäivä. Vai? Ei. Lähdetään jonnekin. Lähdetään. Palataan joskus, mihin liian mennäänkään, mutta tähän väliin saattaa tulla enemmän vlogimatskua, mutta en tiedä. Niin, ja tähän väliin saattaa tulla myös mainokset. Kiitti, kun katsoit mainokset. Me tässä just harkitaan tota bisnesluokkaan vaihtamista meidän paluulento. Ja ei taas siksi, että olisi leijan luksuselämä, vaan lento lähtisi just silleen sopivasti niin kuin yötä vasten, että siinä olisi kiva nukkua ja samalla me saataisiin teille aika leija video, koska mikä se on Qatar Airways, niillä on kai niin kuin hienoin, maailman hienoin bisnesluokka. Me saataisiin siitä leija video, että millainen se bisnesluokka on. Ja samalla me saataisiin vähän niitä kului katettua, mutta se on kyllä pirun kallis. Se oli kahdet henkilöt, mitä mä katsoin, joku 3600 tai jotain. Niin tota, me pitää vielä vähän harkita, koska se on aika iso summa, mutta jos te katsotte nämä mainokset jatkossakin, niin me ehkä vaietaan, mutta ei luvata vielä. Ihan vaan teidän takia, että te saatte hyvän videon sitten. Ei niinku yhtään meidän takia. Joo. Kattellaan. On sille ehkä valmis vetämään vähän tappiollekin tätä reissua, jos oikein kivaa, mutta katsotaan. No niin, mitä mä niin jäppään tässä ihan turhaa tässä? Eteenpäin. Vähän jätin taas kamera pois. Sori joo oikeesti. Tää päivä on ollut ihan sairas, siis ollaan tehty vaikka mitä. Nukuttiin päikkärit esim. Molemmat kävi vessas. Mä kävin kahdesta. Niin, vähän kisel vähän alkavaa balibeliä. Ja nyt me lähdetään katsoa auringonlasku, koska me ei voida koko päivä olla hotellilla. Me lähdetään katsoa auringonlasku. Ehkä nähän tuttui, ehkä ei. Niin, voi sehän tulla vastaan. Ei sitä koskaan tiedä. Niin, skootteri ei ollut pätkä. Yksi skootteriolipätkät ehkä niinku mun lemppari kontsaa. Mä en tiedä niinku teistä, mutta meikä nauttii niistä jotenkin. Meidän pyörään käännetty. Kyllä mä veikkaan, että niistä tykätään, kun me ollaan kerrankin hiljaa niissä. Jep. Joo. Ottakaa Chelsea. Logolle. Mä nyt tässä niinku oikein. Joo. Tää kiertää vaan pirun kaulia. Aa, joo. Eletään mielenkiintoisia aikoja. Me näppi tästä nyt ulos. Joo. Tien vaan hanaa. Jep. Tää on jotenkin hauska, kun me ollaan ihan lentokentän vieressä ja me mennään näitten paikkojen ohi, mistä me mentiin sillä, kun me tultiin just tänne niinku ekoja kertoja. Niin silloin oltiin ihan niinku ummikkoja, että mihin me ollaan tultu ja nyt ollaan niinku ihan niinku päällikkönä täällä. Jes, nyt tää liikenne ei tunne enää missään. Voidaan tästä lähteä. Näin esimerkiksi, toi on niinku yksi tapa. Meillä on aika monta tapaa muitakin, mitä ohittaa, mutta tää on niinku meidän lemppari, jotka on oikea tohi. Tässä on tapa. Oh. Mä en kiinni. Täällä on uskon. Joskus sanoin, että ei ole enää ummikoita, niin ollaan vaan vähän enemmän. Joudutaan vähän peruttana. Joo, meni muuten niinku siis rehellisesti aivan päin honkia nyt. Joo, tämän. Ei se mitään. Ja tuolla pitää varmaan maksaa noi tullimaksutkin vielä. Mitä me nyt semmosia joudutaan? Eikö mehän mennään kyllä tonne. Joo. Niin me vaan joo, niin me meiletään tossa. Niin tuolla on tullimaksu, tuolla vasemmalla. Joo, mä en tiedä. Joo. Nyt tuli erikoinen setti. Me ei tätä varoitettu missään. Joo, en mäkään kyllä nähnyt mitään kylttiä. Paitsi tuolla näkyy, vasta tuolla ensi. Ei, no helppo tässä kohtaa. Mä niillä pitää näyttää tyhmältä. Joo. Ilman tyhmiä ihmisiä ei oo viisaita ihmisiä. Story of power life. Onpa erikoinen. Nyt oli niinku erikoinen reitti. Erittäin erikoinen. Ja se kertoo ehkä näistä liikennejutuista. Täällä joutuu olemaan niinku joka mutkassa tai poliisa ohjaamassa liikennettä, kun tää on niin epäselvä. Tää kun ei oo niitä liikennevaloja. Niin. Ja muuten oikealle. Ei kun, joo.
Onko se niinku... Tänne se näyttää. Joo. Jälleen kerran ollaan päästy niinku, no, tottakai meikän valikokemuksella, niin semmoiseen paikkaan. No, näitä hidden gemejä jälleen kerran, siis kattokaa. Ei ketään muuta. Siis niin rare auringonlaskupaikka, että niinku ette tuu toista löytämään. Mutta tuolla on joku tommonen siisti iso akkeli, niin mennään katsomaan vähän lähempää, että mikä se on. Siinä voisi tää nopeampi kuin Q&A. Ja oli muuten ehkä niinku eksoottisen tai skootteri kokemus taas hetkeä, se niinku alku Changu shokin jälkeen. Nyt oli niinku niin paljon muuttuvia siinä joka paikassa, että pysy niinku, sanotaan, että äsken vähän nukutti, niin ei nukuta enää. Kartturikin oli hukas. Joo, toi on kyllä hieno toi juttu. Onhan tulla joku story. Ei kun joku on vaan niinku pystyttänyt saapittaa. Hei. Joo, nyt ollaan tullut tota Valin paikalliselle toripolliisille. Tietää. Siinä olisi. Kyllä mä sanoin, että Oulussa on hienompi, mutta... Toi on niinku... Toi on kyllä hieno. Jos niinku... Paska tykkää. Ei vaan. Siis, ihan joo. Ei mitään vielä lukea ton tarina. Tuolla saattaa olla joku hieno tarina. Mut ehkä ei. Ehkä joo. Kukaan ei tiedä sitä ennen kuin sen selvittää. Mä en ehkä tää Alsu-tiikerillä voisi olla vastauksia. Juu, se kyllä tietää kaikesta. Viisas nainen. Tossa olisi tämmönen pieni kivi. Mennäänkö tää ottaa nopea Q&A? Joo. Riittääks tää kivi meille? Ei. Ei tällä mitään särkyä. Ei, hotellikorttia. Joo, vähän. Tän takia mä oon palkannut kisa. Siitä niin. Okei, vielä puhelinchecki. Aurinko. Monumenttielementti. Hiekkarantaa. Ihmisiä. Cool. Nyt alkaa Q&A. Joo, kaikki ei ole siis kysymyksiä, jotkut on tämmösiä niinku hyviä kommentteja, heikkejä, mitä on tullut. Teidän täytyy pyytää sukulaistytöt Capsille kirjoitettuna kesällä viikonlopuksi Helsinkiin, jotta saatte taas hyvää kontenttia. Aleksan raha asuu Helsingissä ja se lupautui jo meille töihin, tai sulle. Joo, ja... Anni asuu Vaasassa. Mut silläkin on joku kolmas kämppä Helsingissä. Niin, sillä on vissiin aika paljon niitä asuntoja. Niin, eiköhän se järjesty. Mä veikkaan, että musta tuntuu, että tässä vähän innostuu, niin kun, että jatketaan Suomessakin aika tämmöstä niin aktiivista YouTube-uraa, niin kyllä me tarvitaan niin näyttelijöitä tähän sarjaan kuitenkin, että ei se salkkaritkaan kahdella. Ismolla ja Karilla pyöri ihan pelkästään. Niin, salkkarit ei ole ihan yhtä skriptattu kuin tää meidän sarja, mutta kuitenkin. Jännittääkö teitä yhtään ajattelua skootterilla aika vaarallisen näköistä? No ei, kun tohon me itseasiassa vastattiin vähän matkalla. Niin, että ollaan totuttu aika hyvin ja nyt ei silleen oikeastaan jännitä, koska ensinnäkin toi se auttaa ihan pirusti, että toi skootteri on niin kuin tosi hyvä ja uusi. Että se mikä meillä oli siellä... Nusa-Penidellä. Niin se sai niin kuin arvostaa tuota hyvää skootteria. Että silloin pelotti niin kuin ajaminen vaan, mutta toi on niin kuin tommonen tukeva. Että pitää vaan 360 kameran niin kuin hereillä, niin kyllä tässä pärjää. Jep. Paitsi äsken oli taas niin joutureitti, että nyt vähän jännittää. Niin, ei ollut hereillä. Jep. Olisiko Fortnite-video läpäällä? Siis mä laitettu meidän pleikkari nyt sinne Changuun, meidän matkalaukkuun. Itseasiassa, joo. Älkää menkö pölliin. Mä veikkaan, että se tulee jossain kohtaa vielä, sit kun me saadaan matkalaukut takas. Mut meillä ei oo ikävä niitä matkalaukkuja, kun tää on helppo kulkea pelkin repuilla. Jossain kohtaa. Mikä on ollut parasta Balilla? Varmaan lumettomuus. Joo. Sit se ylipäätään se, vaikka kun Nusa Penidan, ne kaikki nähtävyydet oli pirun hienoja. Ja ehkä, en haluis simppaa, mut meillä on ollut porukas aika hauskaa nyt tää viimeisen viikon. Vähän voi simppaa. Niin. Videolla. Täällä on aika kiva keli ja futissa on ollut hauskaa. Ootko yhdessä sen yhden tytön kanssa ja milloin teette semmosen videon, missä vastaatte meidän kysymyksiin? No tässähän me tehdään. Tässähän me tehdään ja... Me voidaan toinen näistä luvata ja se ei oo se, että me oltais yhdessä jonkunkaan. Siihen meillä ei varmaan riitä. Joo. Milloin olette ollut viimeksi pari? Siitä varmaan aika. Siitä on vähän reilu vuosi. Et ei sit niinku mega kauaa, mutta vähän reilu vuosi. Mä oon aina tuntenut sinkkuilua. Niin. Se on ihan semmoista se on joo. Yksinäistä. Mut se on, kun on 2 vuotta liian vanhan näköinen, niin ei enää niinku ei alkaa vaan vaihtoehdot loppumaan pikkuhiljaa. Hedelmällisyys loppuu ja kos pitää alkaa tyytymään. Nyt mennään surulliseksi.
Tää oli taas hyvä teikki. Seuraava Madventures, kun kehittelette hommia. Tässä olisi teille sellainen paikka tubessa paikattavaksi, että seikkailutyyliin matkailuvideoita plus hudis siihen, niin ai. Ensinnäkin, että meitä verrataan niihin, niin toi niinku iso respect. Se on, siis ne on ihan legendoja. Jep, että sanotaan, että ihan samanlaiseen me ei pystytä. Mut semmonen niinku oman elämän köyhän miehen Madventures, niin otetaan vastaan niinku isosti. Koska tää on niinku, en mä tän parempaa niinku kontsaa silleen tekemisen kannalta keksi. Siis meidän tota, vlogien nimi voisi olla Badventures. Niinku Badventures. Joo. Esim. Se on siellä. Siis joo. Killan kausi pitää olla Suomessa, mutta muuten koitetaan matkustella. Ja Killallakin on kesältä tauko, niin koitetaan mennä johonkin. Niin. Ja sitten jos tulee jotakin pidempiä, vaikka 11 päivän taukoja, niin lähdetään sitten. Käy. Vahtaa maailman ympäri. Käy. Siinä ois. Kaikki Norjaan me päästään. Olisiko Cliffalla joku trickshotti palilla? Me keksitään tähän joku. Tos tulee. Tämä korkki mukiin. Korkki mukiin. Korkki mukiin. Korkki mukiin. Korkki mukiin. Korkki muki. No niin, nyt kamera varmaan kaatuu. Ei kaatu. Ei. Jatketaan. Moikka, on tämän 14-vuotias poika. Pelasin vähän nuorempana parisen vuotta futista, mutta nyt tullut sitten jo 5 vuotta pidettyä taukoa, mutta olisin nyt aloittamassa taas. Mietin vaan, että mikä teidän mielipide on, että olisiko mahdollista päästä vielä ammattilaiseksi. Olisi kiva saada molemmilta mielipide videolla. Äijällähän on aika hyvä varmaan tähän sanoa. Niin. On periaatteessa niinku vähän niinku samanlaista kokemusta, että ootas 14-vuotias, tarttaako se, joo. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Mistä junnuja? 9-vuotias ottanut taukoa. Siis sanotaan, että sä oot noin nuori vielä. Nyt alkaa tulla se kehitysprosessi kaikista isommin. Niin, sanotaan, että nyt, jos koskaan, jos haluu, niin nyt kannattaa alkaa se treenaa meinaa. Mä sanon, että nykyään aika lailla kaikki on mahdollista, mitä vaan jaksaa nähdä vaivaa, koska jos sä teet vähän enemmän kuin muut, niin mikä vaan mahdollista, niin kyllä mä ainakin kannustan. Jos sä onnistut, niin ihan saakelin kova. Jos et onnistu, niin mitä väliä? Sitten oot ainakin urheiluja pitänyt hauska. Niin. Mäkin pidin varmaan muutaman vuoden ennen killaa silleen kunnon futiksista taukoa. Ja mä oon aika huomattavasti parempi jo nytten, koska oon niinku saanut paloa siihen hommaan. Jep. Se, että kun on motivaatiota, niin sä oot automaattisesti parempi. Niin. Vaikka sä voit päästä Barcelonaan, mutta jos et pääse, niin voit saada loppuelämän kavereen ja pysyt terveenä, kun urheilet ja tälleen, niin todellakin. Ja niin, itse pidin vähän sua vanhempanakin 2 vuotta taukoa futiksesta ja pystyin pelaamaan vielä ammatikseni. Niin. Ja nyt pelaan jopa vitosdivaarissa. Niin, ja nyt ulkomailla niin. Ammatiksen. Niin. Niin tota, todellakin, go for it. Hana. Hana Mika. Jos sun nimi on Mika. Akseli. Hana Akseli. Joo. No nyt tulee sitten semmonen kysymys, mitä on aika paljon kysytty ja mikä kiinnostaa varmasti jokaista. Eli paljon tienaatte yhdellä mainoksella tai mainoksen katsomisella. No yhden mainoksen katsomisesta meillä ei varmaan ole semmoista ihan tarkkaa infoa, mutta mä voin katsoa täältä. YouTubesta näkee, mitä mä katon sitä, niin näkee, että kuinka monta euroa tienaa 1000 näyttökerrasta. Se vaihtelee eri videoiden välillä, eri tubettajien välillä. Sitten ajankohtakin vaikuttaa, esimerkiksi ennen joulua moni tekee vaikka joulukalenteri. Joulukalenteri, koska ennen joulua jengi laittaa niin kuin markkinointirahaa, niin mainoksista enemmän rahaa ja alkuvuodesta taas hiipuu ilmeisesti, toivottavasti puhuu faktaa. Niin voin katsoa pari videon esimerkiksi sen. Nää tulee pari päivää myöhässä nämä jutut, niin katsotaan vaikka Eka video, 39 000 näyttökertaa, rauhallinen eka päivä Balilla. Lataa. Joo, ei oo kiire, tää menee leikkuriin. Juu. Ja nyt kun heitin tommosen hauskan läpän, niin tää ei mene leikkuriin, koska mä haluan pönkittää mun läppiä nyt tässä. Esimerkiksi tässä meidän ekassa, eli rauhallinen ekapäivä Balilla, 39 000 näyttökertaa, eli aika decent tällä hetkellä. Kaikki videot ei välttämättä tota noin paljon, mutta jotkut ottaa. Niin 1000 näyttökerrasta
saa 6,44 euroa. Eli se video on tehnyt meille 255 euroa. Tosta lähtee kaiketi verot, tai en tiedä lähteekö. Kirjan pitää tietää. Maksetaan veroja. Oikeesti. Niin. 255 euroa, mä voin katsoa vaikka jonkun uudemman vielä. Ja miinus esim. Pikkukuva. Niin, esimerkiksi pikkukuvasta mä maksan 30 euroa per kuva. Sitten kisen kanssa me katsotaan joku juttu. No, kuitenkin paljon me tehdään rahaa, niin joo, blablabla. No, se on aika keskimääräinen näyttökerta, niin sanotaan vaikka about tommonen. Ja sitten on verot ja sun muut menot ja asuminen. Kämppä meillä on maksanut about yöltä ehkä joku keskimäärin 80 euroa. About, joo. Niin, ei näistä niinku ehkä... Rikastu. Ei näistä niinku rikastu, mutta sanotaan, että näillä me pystytään niinku elää täällä. Aika hyvin. Niin. Ja sitten jos tulee jotakin nimeltä mainitsemattomia Mark Teberdejä ja heittelee hunteja tonne, niin se on sitten aina plussaa, niin saadaan taas katto pään päälle. Jep. Mut sanotaan vaikka, että niin, jos me tehdään vaikka 200 euroa per video ja me tehdään 28 video kuukaudessa, niin se tekee sit 5600 euroa kuussa. Ja kuluja meillä on varmaan melkein yhtä paljon kuukaudessa. Joo, kyllä ne tulee jotenkin kummasti. Joo, se oli aika kattavasti vastattu. Joo. Kerrankin meillä tuli kattavaa vastaus jonnekin. Ja toi on varmaan se, mikä kiinnostaa kans. Jep. Ja tosta saa hyvää video-otsikon. Niin saa muuten ihan pirusti. Jep. Koska raha kiinnostaa aina jengiä. Jep. Ja en mä ainakin keksi syytä, miksi mun pitäisi nyt sitä peitellä. Jep. Missä näet itses 5 vuoden päästä? Sulussa kise on pelle. Koska väärä joukkue. Entä että... Hyvä, että sulla on tää Chelsean paita päällä taas. Niin jep. Ai mitä? Mikä sai? Missä näet 5 vuoden päästä? Niin. Varmaan Balilla. Varmaan Balilla. Jos tähän aikaan vuodesta puhutaan. Jep. Toivottavasti on löytynyt tyttöystävä. Meikällä on ikää sen verran, että pitää noin mukulatkin pian pyöräyttää, jos haluaa. Sähän ne pyöräytät. Joku tyttöystävä olisi jees. Please. ilari.ilmemedia@gmail.com. Voi laittaa hakemusta. Ja toivottavasti terveenä pelaamassa futista. Gillassa. Kolmosdivarissa. Vasta kolmas. Mut mä en tiedä riittääks mulla vielä vanhemmat niin, ylempään. Niin joo, ja. Sekin riittuu omasta tekemisestä. Mut heitetään nyt tommonen. Niin. Ja toivottavasti reissaa vielä. Hyvä fyysinen kunto ja tekee paljon, kokee paljon, elää paljon. Psyykkinen kunto ei tarvi olla jees vai? Se on sivuseikka näin. Se ei varmasti ole hyvä kuitenkaan. Silleen, että nauttii siitä mitä tekee. Niin. Toivotaan, että on tämmönen niinku... Kyllä mä toivon, että mä teen edelleen video ja elää niinku tämmöstä tietyllä tavalla vapaata elämää. Ja sitten loppukysymykset. Täällä oli puhuttu, että olipas Allu jotenkin tyytyväinen, kun oli sovittamassa vaatteeksi kiseen kanssa. Jännä juttu. Oliko se siinä? Jännä juttu, että oli tyytyväinen, kun näkee nuoren miehen ilman paitaa. Niin. Hei, kiitos kysymyksistä. Kiitos katoit. Te ootte bossei. Ilman teitä ei olisi meitä. Ilman meitä ei olisi teitä. Ei saa kyllä tota. Ootapa, nyt meni taas. tai siis, niin. Kattokaa tuota vakaa aikaa. Pyrö, ottais nyt tässä. Ootko nää valmis? Joo. Noniin. Kiitos kun katsoit video, tilatta kanava, tykkää videosta, kommentoi, mikä on sun lempi. Oota, kuvataan tuota vähän. Sano hepsi. Kommentoi, blondi vai brune? Puhutaanko nyt niinku... Mikä sun lempi jalkapallojoukkue? Se on kysymys teille. Jos et kato jalkapalloa, mikä sun lempi joukkue? Urheiluseura. Joo. Organisaatio. Joo. Mikä on sun lempi presidentti kaikista Suomen presidenteistä täällä? Vastaa noista yhteen kysymykseen, niin oot mukana arvonnassa, missä voit voittaa... Joku tulijainen, mikä me ostetaan täältä. Joo. Ja laitetaan nimmari siihen. Ja tuua se sulle. Jos asut Suomessa. tai Balilla. Tai no voiko se olla tulijainen? No joo. Lopetetaan ehkä tähän. Tää menee vähän jäping. Mut joo, oli Allu tyytyväinen, kun oli sovittamassa vaatteetikin sen kanssa. Kisa oli tyytyväinen myös. Ehkä jopa CC, en tiedä. Mä vaan heitin sinne ilmoille. Joo, siellä voi tulla taas sitten parisuhdeterapeutit antamaan tuota. Ei mitään vi.